YouTube ja tänään mä ajattelin tehdä Gangster-Vegasista videon. Uuden, ensimmäisen. Niin, tänään me ei tehdä mitään muuta kuin vain sekoillaan. Se on hauskaa. Sen takia me sekoillaan. Niin, me vaan tehdään kaikkea hauskaa nytten. Noin, otetaan auto. Niin, tää on tämmönen peli vähän niinku GTA, mutta ei ihan niinku GTA. Ei niin aito, mutta kännykälle saatan. Ei vissiin muille jutuille. Niin. Tänään me ei ois aika... No, me vaan sekoillaan täällä nyt. Niin, se on meidän tänään aikomus. Ei oo muutakaan tekemistä. Aetaan ton päältä. No. Ja sitten kun tässä välillä tappaa näitä ihmisiä, niin saa jotain välillä. Jotain hauskaa joskus ja jotain tylsää. He. Nyt tähän jäät. Noin. No niin, ja nyt tuli poliisit perään. Näkyy tuolla, kun tuolla on noin aseet tai toi ihme juttu, mistä mä vaihdan nyt aseen, niin siellä alapuolella on tommonen. Mikä toikin oli? Joku, että mulla ei ole tarpeeksi tilaa. No jaa. Niin kuitenkin. Niin mä menin tonne. Niin täältä voi ostaa kaikkea hauskaa. Mä aion mennä nyt armeijaa. Se on, missä se onkaan? Tuolla. Mä aion pölliä sieltä tankin tai sotahelikopterin tai jotain hauskaa. Poliisi. Puuma. Oho, miten se jahtaa? Kohta jahtaa. Noniin. Mulla on tässä tämmönen tosi hyvä pakoota. Ai. Ei onnistunut. Noin. Älkää tappako mua. Helikopteri. Otan. Sut. Jos mä pääsin siihen ennen kuin joku ampuu mun. Huhhuh. Noin. Sinne meni se äijä. Ai. Oho, tuolla on ainakin 3 vissiin. No ei oo kauan. Ja sit vielä toi tuolta. Noin, nätisti siitä. Sit vielä toi mun auto tuolta. Noin. Eipä jää todisteita. Tää sauva tosta voi päivittää tai siis korjata ton. Mulla on tällä hetkellä 5. Silloin kun noi vilkkuu, niin silloin on lähdössä. Mutta ne kai luovuttaa. Ihan heti. Mitä mennään karkuun? Älä nyt tule ihan sinne päälle. Noin. Ei. No. Ja sit tuhotaan. Tuli. Ja sit mennään karkuun. Ai.
Mitä kaikki on? Mä haluan ampua teitä. Se on hauskaa. Nyt ne kytät lähti pois. Mehän kiuat. Yes, mä hyppään kyydistä. Jee. Siellä on joku helikopteri. Se on lähdössä ilmaa. Au, au. Tää veri on aika feikki tästä. Ei. Karkuun. Moikka. Ups, mä lähdin vahingossa siitä. Mä kuolen. Mä oon kuollut. No ihan kuolin. Joo, eikä ollut sinä, joten se ois moro Jessista.